rakkaus. Se ei sanontojen mukaan katso ikää tai ulkonäköä. Yltääkö lempi tosiaan pintaa syvemmälle vai karkottaako esimerkiksi tämä punainen läikkä kosijat? Ihan ok se olisi mulle. Riippuu missä se on, mutta ei se kädessä ole este. Voisiko tällainen ihottuma olla esteenä seurustelulle? Ei todellakaan. Kyllä tuo on mun mielestä vielä aika pientä, että kun ottaa huomioon mitä kaikkea muutakin pahaa voi löytyä silleen, vaikka persoonallisuuden puolelta. Ei. No aika monta yksinäistä ihmistä olisi, jos toi olisi, että kyllä psoriasis on niin yleinen sairaus, minullakin se on. Ja ihan hyvä flaksi mulla on käynyt, ei siinä mitään. Psoriasis on yksi esimerkki ulkoisesta erilaisuudesta, joka voi saada ihmisen sulkeutumaan kotiinsa. Tämän on käynyt läpi myös Von Herzen Brothers-yhtyeen laulaja, kitaristi ja lauluntekijä Mikko Von Herzen, joka sairastui tautiin 17 vuotta sitten. No ihan silloin kun sairastuu, niin sehän on tavallaan, mä voisin väittää, että se on melkein 24-7, kun sitä ajattelee. Että se oma mieli on jotenkin niin shokissa siitä ja stressaantunut siitä. Ja nykyään täytyy sanoa, että mä en ajattele sitä niin kuin, hyvä jos ajattelen 30 sekuntia päivässä, kun mä oon silleen, että ai niin, tohon pitää laittaa nyt jotain rasvaa, että se ei niin kuin ihan kuivu. Kaikista suurin työ, jos sairastuu psoriasikseen, on se, että itse hyväksyy sen. Tautiin sairastuneilla on mahdollisuus saada erilaista vertaistukea. Lisäksi lääkäreillä on omat keinonsa helpottaa potilaan arjessa selviytymistä. Yleensä pyritään keskittymään siihen, että potilas niin kuin sopeutuu siihen omaan sairauteensa. Ja jos on vaikka jotain erityisiä juhlia tai tilanteita tulossa, joissa halutaan, että psoriasista ei näy, niin voidaan vaikka suunnitella valohoitojakso sillä tavalla, että iho olisi mahdollisimman hyvässä kunnossa sitten tiettynä hetkenä. Mutta se kannattaa muistaa, että jos sä oot niin kuin nuori aikuinen tai teini-ikäinen ja sä sairastut tähän, niin se ei niin kuin se ei oikeasti ole maailmanloppu, vaikka se saattaa tuntua siltä. Mä tiedän, mistä mä puhun, koska mulla se kävi just niin. Mutta siinä pitää olla valmis niin kun jättämään asioita pois elämästä, kuuntelemaan oman kehonsa ja tekee duunia itsensä kanssa. Se on, niin kun, se on ihan tosi tärkeää.